Tässä vaatimattomassa taloudessa Korkeakoskella on kuvataiteilija, taiteen akateemikko Outi Heiskasen merkittävä tukikohta Suomen taidemaailmaan liittyen. Tässä rakennuksessa valmistellaan tälläkin hetkellä suuria tekoja Suomen kulttuurielämän eteen. Mennäänpä katsomaan lähemmin. Kiinnostus Itämaihin näkyy Heiskasen ajatuksessa ja työskentelyssä sekä myöskin vaatimattoman kodin sisustuksessa. Tätä ajattelua hyödyntäen Heiskanen on suorittanut suuremmoisia saavutuksia. Kaikkein suuremmoisinta näistä odotetaan vielä, ja se on valmistumassa juuri näillä hetkillä. Pentti Kaskipuron vaikutus näkyy Outi Heiskasen maanläheisessä tyylissä ja tavassa suhtautua arkeen merkittävänä innoittajan lähteenä. Mutta mietitäänpä tätä vähän syvällisemmin. Heiskanen on läsnä tässäkin tilassa. Hän saavuttaa meidät arjen kautta. Taide ei esittäydy epänormaalina tai yliluonnollisena, vaan tavallisuuteen liittyvänä. Mutta mitä tavallisuus on? Seurataanpa, kuinka yksi merkittävimmistä teoksista syntyy tämän illan aikana. Heiskasen laajaan ystäväpiiriin kuuluvat taiteilijaystävät jakavat mielellään töitä ja ajatuksia taiteilijan itsensä kanssa. Mutta mistä löydämme taiteilijan todellisen paikan? Heiskasen helposti lähestyttävässä taiteessa ja grafiikassa mainitut arjen aiheet sekoittuvat moninkertaisiin taiteellisiin merkityksiin. Ystävät ja ajatukset löytävät muodon mustavalkoisissa grafiikoissa. Näitä kootaan laajempiin kombinaatioihin, jotka saattavat sisällyttää myös ystävien tekemiä töitä. Mutta missä on taiteilijan luova hetki? Onko se yhteistyön verkossa vai jossain tuntumattomassa? Se selviää kohta. Kaskipuron vaikutus näkyy muun muassa Heiskasen tavassa ymmärtää ja hyödyntää perinteisiä työmenetelmiä. Näiden tietojen periytyminen sukupolvelta toiselle turvaa tietyltä osin kulttuurimme säilymisen. Mutta mistä taiteilija saa innoituksensa? Onko kyse pelkästään taiteilijoiden ja taiteilijan henkilökohtaisten syvällisten ajatusten tulkitsemisesta?
jotka saavat muotonsa. Jos on suuret motiivit, niin mistä pienet yksityiskohdat teoksiin syntyvät? Mistä syntyy kasvot grafiikan teokselle tai muoto veistoksen pyrstölle? Millä Minna Heiskanen takaa sen, että yhä 70 ja rapiat vuotisena hän kykenee uraa uurtavaan taiteilijatyöhön Suomen markkinoilla ja maailmassa? Onko hän surrealisti? Onko hän käsitetaiteilija? Mikä on tavallinen graafikko? On aika seurata loppuun tämä tarina ja selvittää taiteilijan salaisuus. Mikä innoittaa Outi Heiskasta? Outi! Kato mikä alko. Hyvä. Sano se ohjelman nimi. Sherlock Holmes. Joo. Saattaa muuten olla. Katsotaan.